Täällä on reikulla nukut. Tutka rantautuu pikkuhiljaa. Ensimmäiset somejutut lähdössä. Minä ja tuottaja Saarinen kameran takana mennään namuun, bailaamaan ja tekemään ehkä vähän juttuja. Happy Pancake, mikä ikinä olikaan, sinkkutapahtuma. Speed datingia, sinkkuja, kauniita naisia ja miehiä, toivottavasti joku hunksi juontaa. Ja totta kai kaksi kuumaa journalistia, minä ja tuottaja Saarinen. Tuohan jännittää kyllä mennä tänne todennäköisesti tyhjään, no puoli tyhjään tai no tässä siellä on edes kolme ihmistä. Mut se tulee mielenkiintoista. Lähdetään kattoo. Lähdetään kattoo, mitä siellä on mennyt. Speeddatinghän me mennään. Se on päätetty tuottajan kanssa. Että siis ei me mennä, vaan niin kuin mä menen. Uhraudun. Ja mä oon miettinyt, että mitä jos mä olisin jossain speeddatingissa mykkä? Että mitäs sitten? Se olisi mielenkiintoista koittaa. Sitten mä ajattelin, että ollaan yhdessä, niin kuin yhdessä estää, että mä olisin nuohoja. Ehkä poliisi. Jossakin mä ajattelin, että olisi vähän leuhkia, että mä oon aika vitun rikas. Ehkä, en tiedä, pitääkö, koittaisiko rehellisyyttä? Eihän rehellisyydellä kukaan nyt saa mitään naista. Vai saako? En mä tiedä. Mut katsotaan, mitä tulee. Se tulee ihan hauskaa. Herra C, lempi seksi asento. Dogistaa. Vitsi mitä hurttaa, oikein kova meininki, kova meininki. Entä herra A, lempiseksi asento? Se on se sama, dogistaa. Dogistaa. Ja hei, herra B, mitä sä vastaat? Ratsastus. All right, eli täällä on ihan selkeästi tällaisia hyvin eläimellisiä kundeja, eli kaksi hurttaa ja yksi hevonen joukossa. Tiesittekö te, että täällä on sinkkutapahtuma? Ootteko käynyt ennen tämmöisissä? Sä tiesit. Sä olit sinkku. En oo. Mut silti sä tulit sinkkutapahtuman perässä. Joo, no mä en vastannut. Okei. Okay. Sä jäit kiinni. Älä se, sä jäit kiinni. Varatut menos speed datingiin. Ei oikeesti. On. Me yritetään saada noin siikut menee, mutta ei uskalla. Siis kyllä Markin menee. Niin, sata tiikselle. Kyllä ne tulee sitten mukana. Ei ne. Nyt mä vaikutin siinä speed datingissa. Tosi, mikä tää on? Minkä ensin vaikutelman sait? Open minded. Okei. Okay. Avoimen mielin. Okei. Okay. Hyvän näköinen, parhaimman näköinen. Okei, niin mitä sä sanotkaan siinä mulle sitten? Ja mä sanoin heti kun mä näin sut, että sä oot parhaimman näköinen, joka tässä on. Ja ainoa kelle mä tulisin varmaan juttelemaan niin normaalisti baarissa. Okei, okay. Sanoinko mä sulle, että mä oon nuohoja? Ei, mä kuulin sen edelliseltä jutulta. Okei. Okay. Ja se ei mennyt läpi. Mitäs mä oon nuohoja koulussa? Tarkoittaa nuohoja sitä, että me voidaan nuohota toisiimme. Kello on itse asiassa tasan 2 yöllä. Nammusta lähdetty. Häpi, mikä ikinä sinkkutapahtuma olikaan. Se meni ihan putkeen. Siellä oli yllättävän paljon jengiä tuli loppujen lopuksi. Vähän enemmän miehiä kuin naisia. Oli napakymppiä, speed datingia, jossa myös itse olin. Sitten aika rentoa porukkaa loppujen lopuksi. Yllättävän uskaliasta. Ja uskalsi, tosi moni uskalsi lähteä tommosen juttuja. Oli innokkaita. Ja eikä siinä. Mutta en tiedä, tuskin tuolla mitään maailmanluokan romansseja syntyy. Tai ainakin mitä ne naiset sanoi siinä, että ei kauheasti tule mitään tosta, että ei täältä löydy. Toi vaan pitäis hauskaa. Aivan sama. Sekin on ihan ok. Kuka ei haluaisi mitään hauskaa?